Kauhea molo. Minätkaas hetki, mä laitan täältä tän. Lauantai. Mitä? Mä olin niin reipas tuolla tuolla hoitajan vastaanotolla, niin mä sain pullan mä sain pullan, kun mä olin niin reipas, niin mä sain pullan kahvin kanssa. Mutta ei siitä nyt sen enempää pullasta, niin mä kerron teille kyllä. Tiedän vain, että riipaisee tunteista aika lailla, mutta sille mä en vaan taas voi mitään. Tuliko webbikameraa? Tuliko tätä näin? Ei tullu. Kuka perkele tuon ajaman keksinyt? Meillä pitäisi olla vaan aikaa kai, niin kuin rauhassa mennä. Han skak at han har ikke handlet så jeg han har ikke handlet. Lukut mihin. Lukut mihin ei uksaa. Tulepas nyt sieltä. Tule. Tule nyt. Miksei se voi tulla? Mikä tässä kannattaa, että se ei tule? Oi itto, jai, kun se vuotaa. Se vuotaa. Saatana. Just keitin aamukahvit ja muutaman oduevetäsen tässä naamariin. Tästä se sunnuntai lähtee. Michelangelo pistää nuntsilla menee, niin pitäisikö munkin pistää nuntsilla menemään? Heijaa. Pitäisikö mun itekin rupea nuntsilla vetään samalla lailla? Miten Bruce Lee pistelee nuntsilla menemään? Pitäisikö itekin koittaa? Hinta, näin se menee. Kun on kaikki kitouduisesti saatana netissä, sori vaan. Miksi tupetat ilman housuja? Näin se menee. Näin. Mutta niin. Tässä. Ei vaan kertakakia jaksaa. Ei vaan mene. Ei mun maa kestä tällaisia. Joo, kyllä tässä on meikäläisen täpuolen suklaat sitten vedetään naamariin. Ihan selvästi. En mä oo suklaan ystävä enää. Hyi helvetti. Hyi hitto. Ai hittoko hirveitä. Yritä sinä syödä näin saatanasti suklaata, niin varmasti mahassa kierähtää. En saa mitään lausin sua, kun saa kirjoitusta. Zuerst zeigen wir den Schokoriegel und dann das Gesicht. Wir filmen das Gesicht, wie schön es mit Schokolade im Gesicht wäre und wie gut der Riegel schmeckt. Ei. Zeigen wir die Rückblenden und machen etwas Spaß. Was? Oho, meinaako yli tulla? Halluin jokainen, Näin se menee. Ja tää on näin ohut kuin taivas. Kattokaa nyt, tää on näin ohut. Tää on näin ohut kuin taivas. Tää on tosi ohut puhelin. Mut sitten kun mennään 50, niin se on paksu kuin taivas toi 50. 50 on... Mä en nyt... Ei tästä... Oi. Kyllä mä puhun köyhien puolesta. Nyt loppuu toi touhu perkele, kun siinä sivullisetkin kärsii. Lopeta hyvän sään aikana tai otetaan pakkokeinot käyttöön. Mutta ei voi mitään. Se harmi. Ui että. Sipsutelen eteenpäin. Wow. Piniskelen
Mieli. Bla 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 bla. Ei kiinnosta. No sillain jotenkin kiinnostaa. Morjesta vaan kaikille. Nostaa. Mä oon sanonut jo, ei musta ole kaupan hyllyttäjäksi. Se ei ole mua varten, se on muita varten. Aha, nyt loppu viina. Tuli fraakille jaksa tilalle. ONH. Joo, äiti 22 osti sulle limpparia. Oikein isolle vauvalle ostettiin limpparia. Aikuisvauvalle ostettiin limpparia. Näin se vaan menee. Ostan tuotteen ja mä maksan siitä. Silloin se tuote tulee mulle. Kukaan muu ei tule siihen meikäläisen ostosten väliin räksyttään, että maksa. Ei saatana. Ei juman kautta. Sitten 40. kysymys. Ymmärrätkö, mistä sinä saat YouTube-yrittäjänä rahaa? Kun tekee yhteistöitä, ei siitä sen enempää. Jos ymmärrät, miksi et koskaan tee sellaisia videoita, joita katsojat haluavat nähdä. No, oon tehnyt videoita totta kai. Nothing wrong has been done. Nothing wrong has been done. Nothing. You can't do wrong. No niin, nyt löytyy herkut, siinä on korkkarit. Muuten olisi ihan näppärät, mutta väritys on vähän huono. Uudet korkkarit olisi siinä. Ne olisi ihan näppärät, mutta 5/5, kun yksi susi ja siinä on herkut, kattokaa, ai mikä kengät, ai. Ja niistä toisetkin vielä. 5/5 peukutusta perään. Ja sitten sanot näin ja sitten on näin. Niinhän se menee. On se ylilauta, on maailman paskin paikka. Se on netin syöpä. Näin, mutta ei se mitään. Sen verran tuli sitten torkuttua tossa ja sitten mä huomasin, kun siihen mä heräsin, kun Kusti kolkutteli postiluukkua postia ja Kusti kuljetti postiluukkua. Vois mennä tepasteleen tonne ulos katselemaan, että kuinka paljon sitä lunta on tullut. Mikä se oli? Mikä se ääni oli? Joku ääni mikä se ääni oli? Mikä se oli? Niin mä teen kohta semmosen 10 minuutin videon, missä ei mitään muuta näytetäkään kuin ja sitten taustalle mä laitan varmaan semmosen, missä mä sanon itse on, koko ajan ripuutan sitä sanontaa, niin sitten teidän aivot niinku tajuaa, että se on eikä mikään, ja se ännä lähtee sieltä helvettiin kuin luikauksella. Niin, kun te ette vaan tajua sitä.